Tänään meillä on testissä 2 eri sukset. Eli tänään me testataan 50-luvun puusuksia ja 2000-luvun suksia. Nämä 1940-50-luvun puusukset, jotka suunnitteli porvalainen Emil Lampi. Näissä 50-luvun suksissa on jo metalliset siteet, mutta sitä ennen niissä oli nahkaiset siteet. Lampinen lahjoitti näitä suksia ympäri maailmaa tunnetuille henkilöille, esimerkiksi Hitlerille. Lähdetäänpäs nyt kokeilemaan. Ei nää luista mihinkään. Näissähän ei oo mitään turhia monoja vaan. Nähän laitetaan tällaisilla metallijutuilla, niin kenkään kiinni vaan. Pienen hiihtelyn jälkeen nähän alkoi luistaa. Seuraavaksi lähdetään kokeilemaan, mitä toimii itävaltalaisyrityksen Fischerin sukset. Tämä 1924 Itävallassa perustettu yhtiö on maailman yksi tunnetuimmista suksivalmistajista ja nämä meidän sukset on jostain 2010-luvun alkupuolelta. Tokihan nämä elämään nähneet Fischerit on vähän paremmat ja luistavammat.